aikaan 11 siinä. Ja tossa pelissä on kans, otinhan mä hardcoremalla, semmonen in-game-aika, joka näkyy tuolla alaoikealla. Se on aina vähän ystävällisempi, koska se in-game-aika ei laske mitään cutsceneja mukaan. Ja se alkaa yleensä vasta kun lähtee siitä aloituskohdasta ja se loppuun pääsee loppuun, jos painetaan semmoista nappia yleensä. Voin kohta näyttää tarkemmin, mitä tämä tarkoittaa. Okei, noin. Tosta näin. Ja saman tien paremmin. Kannatti kaataa peli. Tosta noin. Suojataan välistä. Toivottavasti ne haittaa. Mennään seinää pitkin. Mä oon aika varma, että oli Nintendo Rope, mutta eikä kysytä Devien mielipidettä asiasta. Sitten tästä näin. Siellä, jos katsotte sitä, siellä pitäisi näkyä vauhti. Mitä, niin montako metriä sekunnissa tämä hahmo kulkee pelin sisällä. Kuten näette, niin sanotaan, että pelkällä mopokortilla ei näitä jalkoja ajeta. Okei, se köyhkisti pelättää. Otetaan siitä noin. Ja sitten tää oli niin sanottu checkpoint resetti, ettei ikinä arvaa mistä nimi tulee. Tulee siitä. Kerron nyt kuitenkin. Juma. Ihan hyvä aika. Vaikka kusikin vähän toi viimeinen fightti. Checkpoint resetti tulee siitä, että resettetään viimeisimpää checkpointia. Aika usein tässä on sillänsä, kun taistelu loppuu, niin tulee pieni slow-mo-efekti. Oho. No. Ja niin sitten sen huoneen ovi aukeaa. Niin useimmiten saa checkpointin. Nyt! Okei. Sori, toi oli muuten. Ei pitäis puhua. Ei ihan niin paljon. Ja keskittyy niin paljon siihen puhumiseen, että tässä pelaamiseen. Mut niin, se checkpointti aika usein siinä suoraan poistumisoven edessä. Niin sit se on nopeampaa vaan resetata siihen checkpointtiin, koska no, se nyt vaan nopeampaa. Se on myös hieman ärsyttävää, niin sitä ei tavallaan ihan okei, siellä jossain se oli varmaan terättänyt sinne vielä, tossa niinku, ei video olisi päättynyt siihen, kun mä tapan nää kaikki. Ei niinku ihan kokonaan sen takia. Haloo? No joo, kyllä. Näin, checkpoint reset ja sitten tänne painaa. Tästä tulee pelin pisin cutscene, jonka aikana aika siellä leimasta. Ja mä oon käynyt laittaa sound volumen nollaan tuolta asetuksista. Tässä normaalisti jos semmoista miellyttävää tausta-ekspositiota, tarina-ekspositiota. Mutta se on niin hyvä tarina, että mä oon laittanut kokonaan äänet pois päältä. Niin se ei mene tilalle, kun mä pelaan sitä kertoissa. Kuten huomaatte, niin tuolla livestreamissa aika ei kulje, koska tää on in-game-aikaa, niin ottaa hulkan Coca-Colaa. Okei, ja kuten huomaatte, niin 100% tulee henkilökohtaisesta ennätyksestä plussaa, eli tässä jos kuolee väärässä kohtaa, niin se voi olla aika dramaattinenkin ajan menetys. Mun tavoite on siis päästä tuntiin. Mä oon tehnyt sen jo 2 kertaa. Et sen ei pitäisi olla sinänsä mahdotonta. Mun henkilökohtainen ennätys, johon noin splitit vertautuu, on eiliseltä 57.30. Oho! Ja siellä oli tosi paljon kaikkea, mitä meni tosi huonosti. Ei niin, että mulla nytkään erityisesti hyvin menis. Jos mä pelasin normaalisti, niin mä olisin varmaan resetannut, koska ei nyt tarvii ottaa näin huonoa aloitusta. Toi alkoi aika nopea ja siinä on aika 30 sekkaa on aika paljon aikaa. Mut nyt koska musta tuntuu, että se on katsojana hauskempaa, jos peli etenee, eikä vaan jynsitä noita ekaa 2 leveliä, kunnes ehkä joskus saa tyydyttyvän ajan, niin jatkan pelaamista.
liikkumismekaniikasta. Tässä pelissä tavoitteena tosiaan liikkua vauhdikkaasti, varsinkin speedrunaa. Muutenkin, niin kun, jos pelaa tätä peliä ns. Kasuaalisti, niin nopeudesta on aika merkittävää hyötyä, koska vihut ei osu silloin helposti. Ja kun yhteen osumaan kuolee, niin se voi olla, että kannattaa vaan suosiolla opetella menemään vauhdilla. Nyt tää saattaa näyttää vähän hassulta, että miksi Markus kiipet tätä ramppia ylöspäin, niin se johtuu siitä, että äsken mä vähän tein luovia valintoja reittivalinnan suhteen. Ja tää on itse asiassa pelin viimeinen lopetus. Et tässä pelissä on hyvin alkupäässä tämmönen, tai siis tässä kartassa on hyvin alkupäässä tämmönen iso huone. Ja lopetus on niinku sen huoneen toisella puolella. Yleensä tuo kerrallaan pitkin maita ja mantuja. No, se meni ihan ok. Mutta ja sitten tullaan takaisin tuolta niinku rampin yläpäästä, mutta mä ajattelin, että näin jake. Ja mä pelaan tosiaan hardcore-moodia. Hardcore mode eroaa kahdella olennaisella tavalla normaalista moodista, niin klassikista. Ja tässä on ensinnäkin aika paljon enemmän vihollisia. Se on se yksi, ja ne on niinku vaikeimpia ne viholliset. Se on aika veikeä jävä silloin tapana. Tappaa nyt kerran toisesta jälkeen. Tällä kertaa vain run! Hyvä, ei mennyt. Niin on selitys klassikimodesta tai hardcore-modesta. Niin, toinen ja mun mielestä paljon merkittävämpi erotus on se, että siinä alkuperäisessä modessa on semmosia pelisekvenssejä kuin Cyberboy, jotka on, että siirrytään semmoiseen tilapäiseen vaihtoehtomaailmaan. Ja se idea on niinku tarjota, että sillä on tarinasyy ja sitten siellä esimerkiksi on tutoriaaleja ja kaikkea tämmöstä. Ja ne on tosi hitaita. Ne on todella hitaita ja missä ei ole dashia, niin niissä liikkuminen on todella hanurista. Ja ne on niinku, siitä geometria, tässä on geometrialla on väliä tässä välissä, koska iso osa liikkumisesta perustuu näihin boostattuihin hyppyihin. Yksi tapa boostata hyppyihin on dashin avulla, tai itse asiassa tarkemmin sanottuna perse, ei osunut. Dashin ja liun avulla. Ja se on niin sanottu DSI, eli Dash Slide Jump, jos taas katsotaan mielikuvituksellisesti nimetty se Dash Slide Jump. Mut sit kun sulla ei sitä dashia on, niin se ei ylläri enää toimi. Ja sitten pitää käyttää niin sanottuja ledge boosteja, jotka toimii sillä että sun pitää hypätä todella tarkasti jonkun palikan reunalta slide avulla. Ja jos siellä Cyberboardissa se geometria on hähmästä, niin sitten kans niiden yhtiön ajattaminen on todella turhauttavaa puuhaa. Joten 0/5. Nyt tossa huomasitte, että ajankulku hidastuu. Jos siirtyy sain tommosen power-upin, joka silloin tällöin on täällä pitkin maita ja mantuja. Aina strategisesti sijainnissa. Yleensä niitä ei halua ottaa, koska no nyt, mä vaan kävelin tuohon laserin seinään. Tai seinään. Yleensä niitä ei halua ottaa, koska ne vähän hidastaa kans mun menoa. Mut joskus se hyöty niistä on turhan iso, että sitä vois jättää käyttämättä hyväksi. Siinä käytettiin hyväksi niin sanottua wall climbingia, eli käytetään noita seinäjuoksumekaniikkoja hyväksi, että päästään eteenpäin. Huhhuh. 45 sekkaa edellä mun niinku edellistä ennätystä. Kuten huomaatte, niin ei ole kauhean puhdasta menoa, paljon kuolemia, paljon checkpoint-resettejä. Ja se on valitettavaa, että näin on. Mutta mä oletan, että tulevaisuudessa ja harjoittelun myötä ne hieltuvat pois. Sitten saadaan niinku vielä vauhdikkaampia aikoja.
toistaiseksi pitää tyytyä siihen, että on niinkö näin. Oho, niin suoraan kuuluu. Hyvä Markus. Op! Tossa on pakko hakea tää hidastus, että pääsee roottorista läpi, se hidastaa vähän pyörimistä. Seuraavassa huoneessa nähdään niin sanottuja snipereita. Sniperit on perseystä ja mä en aio tuota enempää aikaa niiden kuvailemiseen. Ehkä nyt vois nopeasti sanoa, että jos sä oot tarpeeksi pitkään niiden niinku, näköpiirissä, niin ne vaan terminoi sun. Tuossa pitää vetää tommonen semi-napakka 180 klikki. Oikeesti. Aivan. No mutta niin harjoitus tekee mestarin ja niin edespäin. Tää on vähän haastava huone. Kuten huomaatte. Ja noin sen pitäis mennä mut silleen ekan yrittämällä ja silloin paremmin. Sitten, nyt tässä on pelin tämmönen hauska minigame, niin sanottu Tetris. Koska siinä käytetään Tetris-palikan olosia palikoita. Ne on siis upgradeja. Ideana on, että sulla on tietty määrä slotteja, mihin niitä voi heittää. Ja sulla on tietty määrä Tetris-slotteja, missä voi heittää upgradeja. Ja mitä enemmän sä jätät sinne tyhjiä paikkoja, sitä nopeammin sun energia passiivisesti rechargea. Ja kuten huomaatte, niin nyt mulla tossa on toi energia, joka täyttyy aika isonkin pykälän verran aina kun mä sain vihollisen mätkästyä maihin. Niin tavallaan jos olisi mahdollisuus siihen, niin tätä peliä pelaisi mieluusti täyt passiivisesti. Vihollisten murhaaminen on epäkäytännöllistä. Näin niinku eettisiin ja muihin tällaisiin näkökulmia kantaa. Se on hidasta ja speedrunaamisessa kuitenkin aika on se tärkein. Niin, ja tossa kohtaa olisi hirveän hidasta pelata toi kombatti kunnolla läpi, niin mulla on sellainen upgrade, että tässä mun Tempestissä, joka on tää ability, jota mä käytän, 4, niin siinä on pidempi range, ja et se rechargee mun energiaa, että mä saan enemmän kuin yhden jävän kerran. Nyt mä haluan taas eri abilityä käyttää, mä haluan käyttää sitä surgea, mitä mä käytin alussa, mitä ampuu niin valosapelleja. Noin. Mut nyt mulla ei oo energiaa, mikä on tiedostettu harmillinen sivuvaikutus. Ei perse! Joo, tossa on sillä, että jos kaveri näkee mut ennen kuin mä pääsen kielekkeelle, niin siinä vaiheessa kun mä pääsen siihen kielekkeelle, niin no sanotaan, että sillä on ihan hyvät resurssit. Okei, nyt ja taas Tetris Tempest setit tänne takaisin. Noin pari muuta upgradea, mitä mulla on. Yksi antaa mun dashille niinku nopeamman cooldownin. Näitä dashia ei ole loputtomasti, vaan niitä näkyy keskellä tosta mun tähtäimen ympärillä noin 2 palikkaa. Ja sit ne rechargee nopeammin. Ja se toinen liikkumis upgrade antaa mulle tokan dash-palikan. Okei, se ei ollut hyvä, mutta se oli siedettävä. No se oli yllättävän ok. Ei kyllä sen jälkeen ollut mitään pahoja. Se on VRS semikuuvottavaa. Sen ei tarvitse olla kauhupeli. Mä muistan, mä pelasin niinku Half-Lifea ja siinä se, että sun lähellä vaan on vihollinen, niin on jo niinku aika ahdistavaa. Niin nyt täällä on kesken. Ja
Ei! Okei. Mä missasin ton. Ja se iso ongelma oli se, että mä menetin mun energiat, koska vaan jos mä saan noin 2, niin mun Tempest Death hakee. Tarviin sen tohon, koska muuten mä joudun käymään tän huonetta ympäri hirveästi useampaan otteeseen pyörähtää kaiken näköisissä kulmissa. Ja siihen kuuluu ihan hirveän määrä aikaa. Sitten miettii, että miksi mä en tota rettiä ekalla kertaa, niin mä yritin, mutta siinä tuli semmonen liikkuva vaattaa eteen. Ai! Niin hypätä alas. Okei, saan checkpointti, hyvä. Tää on sanotaan, että alkupuoliskon brutaalein mappi mun mielestä. Lopussa tulee vielä pari semmoista kunnon sanotaan, mitkä haastaa kärsivällisyyttä. Siinä näyttää kunnon perinteistä tekoilua. Ei! Okei, toi on harvinaisempaa, että sit kun dashasin suoraan alas. Tässä kuten huomaatte, niin tosiaan vois varaa vähän suorituksen puhtauteen panostaa lisää. Asiaan tullaan puhumaan tulevaisuudessa. Noin turretit, niillä on näkyvät niinku field of view, niin ne on semmosia, että jos siihen mikä nyt ikinä niiden näkökenttä onkaan muodoltaan, niin jos siihen kävelee, niin kuolee käytännössä välittömästi. Ei oo käynyt vielä kuin ehkä kerran niin, että ois semmonen turrettu huomannut, mutta mä olisin selvinnyt. Ja sekin oli sen takia, että mä olin poistumassa huoneesta ja se näki mun kantapää jäi ehtinyt. Siinä on todella vähän aikaa. Kato, mä jäin jumin seinään. Siisti. Tässä pelissä on valitettavasti niin jonkin verran bugeja. Niin kaikista pahimmat tai eniten pelikokemukseen mulla vaikuttaa kaatumiset. Et välillä niin jos käy huono tuuri, niin voi kaatua vaikka kukin välein. Ja ottaa huomioon, että okei, tää on noin 4-5 tuntia pitkä peli. Eka peli kerran tietysti riippuen pelaajasta. Niin, mun rupeaa olla lähemmäs 100 tuntia pelattuna niin on se aika perseestä, kun saattaa session aikana kaatua monta kertaa peliä. Tietysti vielä ikävämpää, jos se tapahtuu jonkun ruumin aikana, koska sit se on käytännössä resetti, ellei käy todella hyvä kuva, että se tapahtuu ihan niinku vaikka mappien välistä jotain. Kaupunki puhtaasti. Tässä toi on hidas ovi ja arvottaa mua. Okei. Tästä näin nopea ja elikkä sain 8 sekuntia lisää kaulaa. Taas ei nyt muuten ollut ehkä erityisen mainio leveli.
Mutta niinku, se on positiivista, että mä oon hyvää matkaa pääsemässä siihen tunnin aikaan. Ja on Tetriksen aika. Tällä kertaa käytetään semmoista abilityä kuin Blinkki, ja sitä ei käytetä ihan heti. Sitten käytetään aivan tuota pikaa, ja sitten on aika laittaa tähän huoneen halki, koska käveleminen on hölmöille. Joo, tossa on tollasia laavapalikoita. Niin on olemassa semmonen... Mä en tiedä, onko se bugi, mut... Niillä on vähän omituiset hitboxit, koska joskus ne tappaa sut ton niinku jutun läpi. Ja se olisi mulle ihan ok, jos niin kävisi joka kerta, koska se tarkoittaa, että tää on selkeästi ominaisuus. Mut niin käy... Oi, herra jes, siitä no. Nyt mä menetän aikaa. Se voi olla itseasiassa, nyt menetän ton koko mun 1,5 minuutin kaulan. Sitä ei kohta tule parempaan päin! Okei. Tässä kohtaa pitäisi olla aika monta sekuntia nopeammin, mut take what you get. Ja nää vihut on pelin paskimpia vihuja. Ne on niin sanottuja vardeneita. Ja ne on pelin paskimpia vihuja, koska sun on pakko venata, et ne lyö. Ja silloin kun olisi tarkoitus mennä aivan maksimaalisella nopeudella, niin voitte kuvitella, että miten harmillista se on, kun joutuu venaamaan sitä, että joku tommonen harrastelija pitää venata sitä, että tollanen harrastelija malttaa lyödä. Ja sitten Tetristä ja takaisin Tempest-setit. Tää on ihan hanurista ja Tetristely. Nyt hei, kuunteli, ui, veljo. Tule! Anteeksi, mun piti sanoa, mä epäilen, että toi on huono puolinen toi kaveri. Piti ilmoittaa sille, että hänen seuraavasta kaivotaan. Okei. Mulla ei jostain syystä ole tossa. Siinä on semmonen juttu, että joskus se automaattinen recharge-mekaniikka ei toimi, jos kuolee heti. Ja tossa tosiaan kuoli pian sen jälkeen. Ei! Sitten alas, se on se. Tuli jo aikaisin se. Siitä jalat poikki sinulta. Huomattiin vaihdan takaisin Tempestiin tossa, se on tärkeää, koska me tarvitsen tässä seuraavassa mapissa. 50 sekkaa lähti kaulasta. Okei. Toi oli semmonen kohta, että kun mä oon tossa huoneessa... Tää on muuten pelin eka bossi. Niin kauan kun mä oon tossa huoneessa, game time ei kulu, mutta tää mun niinku speedrun aika. Kokonaisaika kuluu. Tää ei oo ihan toi tarkoitettu reitti. Ja nyt miettii, mitä sä pääsit sinne ylös. Ja saatte aivan tuosta pikaa nähdä. Näin! Elikkä tuolla on 2 kaapelia. Ja ennen pystyi tekemään silleen, että meni suoraan vaan sen tokan kaapelin luokse. Ja sit nyt tää siirtyi 3. phaseen tää taistelu, vaikka siinä on se 1. phase loppuun. Ja ennen pystyi siis, nyt se patchattiin niin että se hitboxi sille tokalle triggerille spawnaa vasta sen jälkeen, kun se eka phase, siihen ekan triggerboxiin on päästy. Niin mä menin siihen ekan triggerboxiin, mutta mä resettasin checkpointin ennen kuin se eka phase loppui. Niin mä käytännössä pelasin sen ekan phasein 2 kertaa. Mut sillä tokalla kerran mä menin sille tokalle hitboxille, koska se oli enabled ja sit pääsin suoraan 3. phaseen. Se on huomattavasti nopeampaa kuin pelata kunnolla. Sinne lähti pari sekuntia
Kun mä kuolin, toi meni viimeksi aika hyvin. Mutta tää mappi meni tosi huonosti, niin mulla on vaihtoehto, mulla on mahdollisuus ottaa yli minuutin. Ja kuten huomaatte, en oo ihan kauhean lähellä turrettiin, mutta sieltä se vaan jysäytti. Tos mä saan nyt... Tässä alussa on pari aika sanotaan fataalia checkpointia. Mä oon saanut niistä yhden. No. Nyt mä sain niistä toisen. Ja tätä pahin osuus olla ohi ainakin. Ei sillänsä, että mikä on vaikein pelata, mutta missä on isoin potentiaali ajan menetyksellä. Tässä nyt teoriassa kun puhutaan tosi monta kertaa, tämä on vaikea, se pitäisi tapahtua. Toi vihu tuolla alhaalla on nimeltään Splitter. Ja se, kun se näkee mut, niin se jakautuu 5 osioon, josta vaan yksi on ns. Aito. Ja se on ainoa, mikä niistä pitää tappaa. Ja se on myöskin ainoa, joka niistä tekee damagea. Ja okei. Nyt siinä näytti jotain hassua, koska mun dash ei retsarki. Tää meni todella hyvin. Mä sain itse asiassa henkilökohtaisen ennätyksen. Nice! Ja sieltä se 1,5 minuuttia tuli takaisin. Siistiä. Hyvä minä. Seuraava mappi nimeltään Echoes. Ja niin tässä on lopussa vähän semmonen kategorian nimihän on Hardcore Any Percent Inbounds. Lyhennetään niinku Hardcore prosentti. Ja niin vaihtoehto olisi vetää klassikki, tai sitten toinen vaihtoehto olisi pelata Out of Bouncea, joka on sitten semmonen, että rikotaan huomattavasti enemmän tätä peliä herran kestas, mitä mä edes juunaan. Okei, ei maistunut. Ja niinku hypätään suosiolla niinku tasogeometria. Inboundsissa on sitten määritelty speedrun-yhteisön niin omatekemissä säännöissä, että mikä on out of bounds ja mikä inbounds. Mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä. Kaikki runit aina validoidaan, jos ne submittaa speedrun.com. Tää on niinku semmonen hässäkkä. Mutta se tarkoittaa, että ihan mitä tahansa ei pysty niinku inbound runista tekemään. Vaan että siinä on niinku teoriassa joku jälkeen. Tää on yksi mun lempitaistelu. Hop! Ja tää on inhoista huoneesta se on peli. Tässä huoneessa niinku tulee todella tutuksi semmonen fakta tästä gameplaystä, kun tahattomat involuntary mantle, tahattomat niinku kiipeämisanimaatiot. Niinku tossa. Kun se aloittaa se kiipeämisanimaation, niin sen jälkeen tää hahmo on kykenemätön aloittamaan hyvin pitkään aikaa wallrun. Tää idea on se, että niinku ei vahingossa lähti wallrunaan juttua kiipeämässä objektin päälle. Se missä se käytännössä johtaa on se, että kun haluais wallrunata, niin se rupeekin kiipeämään joku objektin päälle. Ja se voi olla niin minkä tahansa näköinen niin nystyrä siinä seinässä. Sitä niin sen ympäri pystyy pelaamaan esimerkiksi sillä, että sä typpää tarpeeksi luotas kulmassa seinään. Aina siinä on käytännössä just mahdollista tai ainakaan helppoa. No joo. Se on semmonen, että jos johonkin rasahtaa rusinat, niin se on kyllä sit siihen mekaniikkaan. Äkin meni oikein mainiosti. Silleen kokonaisuudessa. Eihän se nyt niinku täydellinen ole. Hyvä. Nyt nähdään yksi tämän pelin
Tämän pelin toinen bossi. Ton jävän nimi on Hell. Niinku yhdellä alalla. Niinku Helsingin lyhenne. Tos mä vähän skippaan. Ja tos niinku mä elän siinä käsityksessä, että toi on ns. Intended Rage lentää kilometrin verran ilman halki. Voi vittu. Mut se toimii mulla aika hyvin sitä. Okei, mulla on täällä yksi vihu. Noi jävät, niiden nimi on Slugger. Ja se mitä ne tekee on, että ne chargee sen hypyn. Sit ne käy päälle. Okei, tässä on nyt. Okei. Ei oo yleensä tai tohon kohtaan tollansa. Okei, nyt mun nämä on Sluggerit. Okei, huomioidaan. Tossa mä mietin nyt jonkun verran aikaa. Mut muistaakseni tää taso on mun täydellisesti. Mä taisin kuolla tässä huoneessa. Tää on ihan perseessä tää huone. On sama kuin klassikissa, mutta tässä on noin tappavia väliseitä. Ja mulla ei ole muut vaihtoehtoa kuin liukuu. Normaalisti jos on tämmönen kahtava pinta. Crouchin liukuu, monista action-peleistä tuttu mekaniikki. Tässä huoneessa on ajateltu, että nyt sun on pakko liukua. Niin sit näitä seiniä on todella ikävä väistellä. Nyt mä heitin tota boksiin turikenin, vaikka mun ei tarttis, koska mä menen tonne, mä vähän oikkasen. Fuck! Okei. Oh! Tosta noin ja 1, 2, 3, 4 hoppulaa! Tossa skipattiin yksi checkpoint hitboxi. Jos siihen osuu, niin tänne spannaan sieltä. Ei! Jos miettii, mitä siinä tapahtui, niin se oli... Tässä on vähän tällaiset niinku special physics tässä kohdassa. Niitä ei käytettäisi kohdista. Okei, tossa edellisessä kohdassa olisi pitänyt tulla tällaisia kylttejä, mutta mä skippasin sen checkboxin, niin minulle päin ei tule. Hyvä mulle. Näin, ja sitten... Joo, no se meni aika huonosti. Voin sanoa ihan reellisesti. Siinä oli semipaha sulaminen siinä ekas fightissa. Nyt päästään Hellfightiin. Ja tää tuntuu ehkä vähän paljaalta tää tilanne kohta tässä dialogei, mutta tää on oikeasti parempi melkein kuin niitä dialogeja. Tää on ainakin kun on pelannut minuuttia. Hi there! Yksi mikä korjattiin viime patchissa oli se, että tossa oli, vaikka ton blokkas, niin oli mahdollisuus, että se vaan instakipassu. Mikä joku saattaa sanoa, että ei tunnu reilulta. Olisin ehkä samaa mieltä. Toi meni aika hyvin. Ja nyt tässä on yksi tärkeä juttu, joka on se, että mun pitää mennä mainmenun kautta. Oh, nice. Ja mennä seuraavaan levelin tälle manuaalisesti. Syy siihen on semmoinen mielenkiintoinen bugi, jota ei jaksanut showcaseaan. Käytännössä se heittää mut takaisin tohon samaan leveliin ja mä joudun pelaamaan uudestaan. Ja se on niinku typerä kokoinen työmaa. Oho! Mä ei nuo takana siellä. Hän sanoi ennen siellä kerran. No niin se rysähti tänne. Oho! Oho! Mä oon nyt
Okei. Mä oon nyt yhteensä kuollut tuolle jävälle 4 kertaa kaikkien mun pelikertojen läpi. Ja mä ekaa kertaa kuolin tolle, ajattelin, että mä veikkaan, että se seuraava kerta kun mä kuolen, mä oon striimaan. Nyt mä kuolin sille 4 kertaa. Tää ei oo myöskään niin vaikea. Näyttää. Kunnan taidon saa kaiken näyttää vaikealta. Voitte näyttää musiikeista. Tässä on aika banger soundtrack. Se on semmonen, on kuunnellut sitä pari kertaa joku. Tossa seippasin, hyppäsin sen takaseinän kautta. Okei, myös kerran hassusti. Tähän on nopeampi kuin tämä. Ei varmaan ollut nopeampi kun mä unohdin, että se piti tehdä noin. Sen voi restarttaa suoraan, koska taas pitää hypätä aika presiisisti toi eka hyppy, että mä saan noin 2 tähän mun tempestiin. Mutta saada ne molemmat tähän tempestiin, koska tarvii sitä seuraavassa huoneessa. Ei. Okei, no niin. Okei, Huah! Mikähän? Mitä varmaan tässä vähän? Noin! Tossa siis se hyppy toimii vähän mielin. Jonkin verran asioita tapahtuu. Niin ei kaikkea aina niinku täydellisesti ajoissa kommentoimaan. Päivittävä paikka kans siitä noin. Sitten kuollaan sehän tarkoituksen mukaan. Ja mä sain vaan yhden niistä. Tää on tällaista. Oh! Hop! Pakko myöntää, että nyt mä vaan niinku hermailen sen takia. Mä teen ihan iisisti tänne kanssa. Kervattaa tähän sivusta, niin sun ei tarvitse varmaan 8 kertaa. Mä osuin kattoon! Okei. No, onneksi mun etumatkaa, koska nyt sitä tuli näytetty aika paljon. Tosiaan, siinä kun huomasit Splitterin ja mä osautin sitä tempistä, niin sehän rechargesi suoraan ja se johtuu siitä, että kaikki ne kuitenkin laskee vihuina. Mutta jos se aito jävä on niinku siinä heti ekana, niin mä otin paljon takia. Jäys. Ei, nyt oli paljon kuolemia. Ja nyt tulee Rain in Hell. Tää on pelin ehkä... No, mä sanoisin, että tää on pelin toisessa vaikein. Tossa vaikein on toi... Seuraava. Näyttää pelottavalta toi propelli, mutta... Sitten mennään alle. Noin. Tuossa on tommonen ovi, joka... kun menee lähelle, niin se menee kiinni. Voi perse. Kun mennään kauas, niin se aukee, ja jos siinä taitekohdassa minä vähän edes takaisin, niin se ei osaa päättää ja sen verran aukeaa, että siitä mahtuu läpi. Toi meni niinku tosi epäpuhtaasti, en oo tyytyväinen. Huomaa, että mä nyt tänään
varmaan mitä kattaa. No. Okei. Mä en koskaan ennen testannut jättää tätä jäbää tappamatta. Aina, koska mä tarvii sen energiaa. Mä saan onneksi ne energiat tästä tosta jäbän paikkaa. Okei. Voi persikka. Joo, noilla on monta lempinimeä noilla roboteilla. Virallinen nimi taitaa pelissä olla lempinimi Gekko. Koska pitää vähän hidastella sen verran, että toi Varden tajuu, että mielestä ohi. Tää on ehkä yksi enemmän tarkkuusvaativista tappeluista. Baby. Ja niinku tossa kans tapahtunut ilmoittaa, että ei mulla oikeesti aikaa selittää nyt kaikki tässä yhteydessä. Nyt! Tossa ei pitäis pudota alas. Tossa ei pitäis wallrunnata noin paljon, koska siitä tuolla on enemmän aikaa zoomailla muuhun. Mut niin, noi nekit aina vähän niinku valitsee, miten kauan ne haluu tähtäillä. Ja siinä pitää niinku kuunnella sit ääni niinku merkkejä, että mitä siinä on tapahtumassa. Haista sinä muukkupaas. Toi on niinku todella vitsikäs kaveri. No, siinä mä kusin mun slide dash jumpin. Niin toi kaveri. Mä en mennyt tarpeeksi kovaa sen ohi. Okei, tuli. Yeah. Niillä on kans semmonen, että niillä on tietty logiikka, millä ne hyppää. Niillä on aina tietyt paikat, mihin ne on mennä. Esim. Nää kaksi täällä lentää ekana aina tuohon paikkaan, mihin ne just jäänyt. Ei, et hyppää. Okei, mulla on tulossa ilmeisesti ihan ok aika tästä levelistä. Sanotaan, että mun enkka on... Mä en edes muista. Ei toi yleensä tehdä. No, se meni ihan hyvin, ei mun tarvitse checkpoint resettaa. Näin! Ai, viimeksi meni... Se 303 on niinku todella ADHD-peli. Eikä oo. Miten niin? Siinä pitää vaan pitää silmät auki ja olla hereillä. Okei, nyt tulee Things You Wouldn't Believe. Pelin viimeinen ns. Oikea mappi. Sen jälkeen on 2 semmoista bossimappia. Ja tässä mapissa on monta rasattavaa taistelua. Niinku Tässä te vaan sanoi, että sulta on toivottavasti vaikea. Ja sitten oli sillä tavalla, että no, mitä on vaikea. Et sinänsä hyvä, että tavallaan ovat tietoisesti onnistuneet luomaan sen, mitä halusivatkin luoda. Siinä parin tollasen putkin hitboxit on aivan niinku omaa tasoaan. Ja sit se kaikista paras on se, että näissä 2 viimeisessä levelissä mulla on jonkun verran FPS-droppeja. Mä hyppäsin sen yli! Wow! You heard it here first. Okei, no niin. Otetaan ihan iisisti. Tai mitä jos tästä nyt ottaa ihan iisisti, niin sit kuollaan. Silleen kaikki on suhteellista. Siitä noin! Ai! Siellä helvetin
helvetin... Ah! Ja nyt. Tuolla kaverilla on ihan ok refut. Ei riittänyt tällä kertaa. Fuck! Mä en saanut tota päivää. Mä menin... Mä griidasin. Siihen ei oo pakko käyttää. As. Tätä teen. Tai siis siihen viimeiseen jäävään mun on pakko käyttää. Jos mä haluan olla näin. Pääsin tän huoneen läpi, mulla ei energiaa, mulla ei seuraavassa paikassa tehtävästi. Et nyt mä tein sen ratkaisun, että mä haluan seifata, päästä seuraavaan taisteluun, koska se on kohtalaisen seifi myös. Näin. Tosta nähty, toi on. Noin. Nyt tää vitun huone. Tää vitun huone. Mulla on niin vitun monta sataa kuolemaa. Tässä vitun huoneessa. Siitä näin. Ja se iso ongelma on se, että mä voin käyttää... Oh! Tää vittua siinä tapahtuu. Okei. Tää meni jollain 3. yrittämä. Ja se on niinku legit hyvä. Joo, siis toi vitu huone. Ei silleen, että kyllä tähän seuraavankin rasahtaa pussit. Mun pitää tässä Tetristellä about 100 miljoonaa vuotta. Jumalauta mikä iski. Ja sitten toi tuolta tonne ja tää vielä tohon näin. Ja sitten mennään tänne ylös ekana. Nyt mä en halua tipputtaa ylhäältä alas. Oi vittu, mulla ei väärä ability tipattu. No ei se mitään nopea resetti. Ja sitten tuolta yläkautta ja sitten tosta noin. Kiitos. 2. Oi jumalauta, drone ampuu, mut se on nöyrää. Se on nöyrää, koska ne on niinku... paskoja vielä. Oh jes, mä osun noin kaikki. Okei. Sit vielä clean up. Jos kestää niinku yllättävän pitkään. Niin kuin mä vaan sanoin. Noniin, clean up done. Sitten nopea uudestaan Tetris. Fuck you all. Mä haluan ton takasin, ton tohon. Ja nää, ja sit mun ei tarvii ennen bossia noihin. Munkin hakee sieltä se yksi energiapallo. Ei vittu. Okei. Ylös. Noin ja sitten... Mä oon aika varma, että tää on tässäkin matissa tai huoneessa intended round. Oho! Oho! Unohdin katsoa ylöspäin, sellaista sattuu. Okei, ottais ihan tällä iisisti. Tää on aika ärsyttävä huone, tässä voi menettää aika paljon aikaa. Tää ei oo sinänsä nyt super vaikee, mut tässä on nyt luotu semmonen... Koska siinä kohti, mutta saa recoverattua. Sekunnit kuitenkin pallo hukkaa. Tosta noin! Yes, got it! Tossa on semmonen vähän niin pieni kynnys. Miten se nyt selittäis? Jonka yli pitää kiivetä noilla wall jumpeilla. Ihmeessä. Katsotaan saada... Oi saatiin vielä recoverattua toi. Tossa on semmoista kans funky space magic, jota en nyt kykene teille selittämään, koska pitää ihan pikkusen keskittyä siihen, niin mä noin turkineet heitän. Mä oon heittänyt, että mä saan tän jumpin siirrettyä tähän huoneeseen ja sit mun pitää vaan olla kusematta, mutta mä kusin kuitenkin. Niin ei sillään. Okei, katsotaan. Jös, yllättiin. Okei, tää on ihan hyvä aika.
Sain puoli minuuttia pankkiin. Nyt mun pitää puhallella ihan sekka. Joo, on tällöin erittäin sanotaan professional gamer tier miekka. Ei oo mikään niin sanottu stokkimalli, vaan toi on ihan joku Gigabyte Turbo Force Megatank Weapon miekka. Okei, nyt mä oon valmis. Toiseksi viimeinen mappi ja ensimmäinen bossikartta. Voitte tässä pelaa klassikkiä, niin missä se on? Pelaa klassikkiä, niin tää on semmonen, että pikkasen luodaan tunnelmaa silleen, sä juokset käytön yli, sit on tarina expositiota. Mut hardcore modesta on vastattu täyteen vihuja tää koko mesta. Okei. Ja nää vihut ennen bossia. Okei. Kuten saatatte huomata, niin se kaveri siitä hyppäs pois, niin mä en voinut tehdä sille koska sillä oli kilpi. Tai mä en voinut tappaa sitä, koska sillä oli kilpi. Mä en voinut käyttää tempestiä, koska mä en saanut sitä takaisin. Noin. Joo, tää fight on tässä. Hyvä. Sitten bossilaari. No okei. Otetaan tosta yksi tommonen turha kuolema. Niin päästään oikein niinku heittymisen maku. Otetaan toinen vielä. Nyt mä menen safeen reittiin, koska mulla ei oo vaan niinku intoa kokeilla usein. En mä niinku yleensä missä sitten kertaakaan, mut nyt niinku jostain syystä pikkasen jännittää. On jo Nippon RGB strip. Ledit on taiteltu tuhansia kertoja. Okei. Ja nyt bossifighteissa ei oo ability. Niinku noit tempestiin. Kuten huomaat, tuossa alhaisessa kunnossa ei näy niitä. Mut itse asiassa kun mä törmään tohon, niin ne tulee näkyviin ja käy ilmi, että mulla on ne. Ja mä tarvin tasan yhden ability ja se on toi Blink Area. Ja mä voin käyttää sitä kolmosfeissä niin, että mä läväytän suoraan Blinkillä. View wow. Ja sit sä laitat ton ja töks. Sitten tulee uudestaan view wow. Ja nyt se view wowhuttaa muistaakseni 4 kertaa. Ja tätä hardcore modessa on vetänyt sen verran vähän, että mä en muista ihan täysin ulkoa kaikki se isku. Mut täällä ei oo kauhean monimutkaista hyökkäys kaavaa. Nyt taitaa tulla ekana semmonen tökkäsen maan kautta. Ei kun okei, tulee view. Tuleeks toinen? Ei. Okei, nyt maan kautta näin. Sitten tulee muistaakseni lisää view, wow. Joo. View. Ja ei, yks vaan. Okei, sit tulee töks. Tulee tommonen lätkäsy. Sitten tulee, olisiko nyt tullut 3 view, wow. Kyllä, 3 view, wow. Sitten tulee toi tää. Ei jumalauta! Okei. Joo, mä yritin verrata mahdollisimman pitkään sen Rodgen kanssa, koska sit se on helpompi väistää se seuraava isku, mut ei kävi kurjaa. Okei. Ehkä tässä joudun ottaa koko fightti uusiksi, pitää ottaa tää sama face uusiksi. Noin. Hyvä, huomaat, että päästään 3 spacea. Kunhan tuohon ilmestyy toi checkpoint-merkki, niin sit sehän näin. Ja sit yhtäkkiä, jos mulla on yhdessä tietyssä abilityssä yksi tietty upgrade, niin mä saan ton tapettua. Ja nyt mä kuolin viimeksi 2 kertaa tulee Marolle. Marolle kuoleminen on silleen, että oikeasti ei pitäisi enää pelata. Koska se on vaan niin helvetin noloa. Päätyvä, jos kuuntelette äänen, niin se jatkaa edelleen hyökkäämistä, vaikka se on kuullut. Kuolin kerran. This is edelleen jotenkin enkkä tossa kartassa.
Okei. Mulla on 4,5 minuuttia kustavaksi tässä viimeisessä kartassa. Katsotaan, miten lähelle päästään. Ei ole todellakaan mikään Doc Ock, koska täällä ei ole mitään tekemistä Marvelin kanssa tällä universumilla, niin se, että sä sanot tän ääneen, niin voi olla, että Disney DMC. Mitä? Disney DMC ottaa tän mun koko striimin. Kiitti vaan. Nyt tässä tehdään vähän tämmönen... Mä en ite tajunnut tätä, kun pelasin ekaa kertaa. Mutta tässä voi vaan hypätä tällaisen platformin päälle. Ja sit se vie sut mukanaan, kun sä... Okei, joo mä... Painoin dashia, niin se cancelasi se mun jump pad ja mä vaan putosin alas. Mut joo, kun hyppää tuollaisen... tällaisen päälle, enemmänkin se hitboxi säilyy, vaikka se niinku katon näkyvistä. Tällainen, jos pyytää oikein kauniisti, niin saattaa viedä sut mukanaan. Ilmeisesti se ei oo nyt siltä tuloa. Haloo! Okei, kokeillaan nyt. Yleensä tän pitäis mennä niinku ykkösellä. No, saa nähdä kuinka monta minuuttia mä noista 4,5 saan mä luulen, että mä en niinku ihan kaikkea saa. Mä toivon, että mä en ihan kaikkea saa. Mut niinku juman kekka. Että kyllä tässä niinku yritystäkin on. No niin! Hyvä, päästään tänne ylös. Tää nyt hyvän maun vuoksi voidaan tehdä tälleen kunnolla. Tossakin voisi olla mahdollista ehkä tehdä se teleportti, mutta ei oo oikein tarve. On kohtalaista. Nopeasti pukästi tällä. Joo, ja tässä on nyt pelin todelliset bossit, eli bossit. Ne on tosi ankeita. Tossa kans noi hyytelömassat, niin ne on semmosia, että ne puuttuu siitä normimodesta tai classic-modesta, mutta nää avaruuskarpalot on tismalleen samanlaisia. Oi vittu, mä vainoin vainostaa sitä dashia. Mä oon täällä jännittää. That's all. Okei. Tästä noin, iso dashi ja iso teleportti. Iso teleportti. Okei. Iso teleportti, niinhän mä sanoin. Ja sit hyvällä bossilla on monta feisiä ja saadaan uusi versio näistä. Karpaloista. Okei. Jos tulee tommonen Wall of Death, ja mun pitää vähän niinku saada tää kikka tapahtuu ennen kuin... Yeah! Toi menee mun harvemmin ykkösen. Nyt se meni. Siistii. Mitä? Tossa oli nyt joku jotain todella funkia, koska tää kaveri astui varmaan johonkin purkumiin tai jotain, koska tää kaveri ei vaan. Kuten huomattiin, niin vähän päälle minuutin onnistin kusee pois, mutta aika loppuu NYT. Nyt! Alle 55 minuuttia. Jumalauta! Hienosti, vaikka itse sanon. Tässä olisi kans dialogia, mutta tää on mun mielestä hauskempaa, kun tää kaveri vaan surmataan. Mä pystyn kuvittelemaan, että se on ihan kuka tahansa, mä haluan, että se on. Joo, tää oli mun henkilökohtainen ennätys. Joo, mä en tiedä onko tähän hardcore-modeen vielä submitattu yhtään runia. Mä ehkä submittaan tällä läpällä katsoa, että meneekö läpi, vai onko ne silloin, että toi yksi skippi oli out of bounds meidän mielestä, niin kyllä meidän inbounds hardcore-runina läpi. Mutta oli mun henkilökohtainen ennätys. Hyvä! Mikä tärkeintä, niin siellä on vielä paljon
paljon kohtia, mistä pystyy kiristää sekunteja pois. Ai että. Sitten tän jälkeen tää kaveri voi vähän pahoin, mutta peli loppuu. Tarvii miettiä sen enemmän. Jees, olipa muuten aivan uskomattoman huonosti vedetty toi viimeinen taso, mutta kuten näkyy, niin ei haittaa. Se riitti. Se oli riittävän hyvä. Kiitos paljon kun katsoitte. Tää meni vähän ralliselostuksessa välissä. Mulla ei oikein muistikuvia, että mitäköhän mä oon kaikkea selittänyt, mutta semmonen fiilis on, että suu kävi koko ajan. Mä lopetan nyt striimin, niin mä voin olla hetken aikaa hiljaa. Kiitos paljon.